Moikka, mä oon Iina-Katariina ja mä sain viimeksi haasteeksi Maijulta lähteä kahvakuulatunnille. Mua jännittää ihan sikana. Mä en oo ikinä ollut yksityisellä ohjatulla kahvakuulatunnilla, joten mua oikeesti niinku periaatteessa pelottaa mennä tonne. Mut mä oon tosiaan nyt matkalla sinne ja katsotaan miten Akan käy. Mä tuun kuolla. Mä olin 5 viikkoa just ite kipeänä. Mä oon vasta viikon käynyt itekin treenaamassa, niin nyt kun tää on ohjattu, niin mä kuolen. Oli oikeasti kiva tuntea. Sitten mennään. Kamat vaihdettu ja apua! Kohta alkaa rääkkiä. Ja mä oon varma, että mä kuolen tähän. Ilari, sä tuut niin kuolee tähän. Sä lähet tverkkaamaan. Lycka till. Oikeesti mä oon niin rikki. Mä en ymmärrä, miten joku toinen ihminen saa toisesta ihmisestä näin paljon irti joku treenin avulla. Mulla ei ole ikinä elämäni aikana alkanut heti koskea mun lihaksi jonkun treenin jälkeen. Mulla kävi nyt niin, koska Ville veti mut ihan äärirajoille. Mä monta kertaa pysähdyin siinä treenissä ja halusin pitää tyyli semmosen 5 minuutin tauon ja olla silleen, että hei, mä en enää jaksa. Mut sit Ville vaan yhtäkkiä saattoi vaan huutaa silleen, että noniin, jatkuu, nyt tee. Silleen ei vitsi. Mut se oli hyvä vaan, että toinen potki siinä koko ajan. Ei antanut minkäänlaista armoa, että jos sitä kautta pitää tätä miettiä, niin kiitos tästä todella paljon. Elämäni kauheimmasta, mutta myös parhaimmasta treenistä ikinä.